hyvää huomenta ja terveisiä Joensuusta. Ihan aluksi haluaisin muutamalla sanalla kertoa vähän siitä taustasta, mistä tulen. Eli Joensuu on 167 vuotta vanha kaupunki. Silloin siellä oli vajaa 300 asukasta ja nyt 75 000 reilusti. Ja meillä on syntyvyys 7,5-8,5 lasta vuodessa. Asukastiheys on 31 asukasta neliökilometrillä täällä Helsingin seudulla. Helsingissä se on 2900 asukasta neliökilometrillä ja tuolla meidän pohjoisissa kunnissa niin vajaa yksi asukas neliökilometriä kohden. Eli tämä niin kuin näyttää sen, että olemme kuitenkin, ei nyt ihan kaikkein harvaan asuttuimpia alueita, mutta kuitenkin tämä asukasmäärä ei siihen alueeseen nähden ei ole kovin suuri. Lapsiperheitä meillä on noin 9000 Joensuussa ja 0-6-vuotiaita, eli neuvolaikäisiä lapsia reilu 5000. Tähän alueeseen antaa tiettyä näkemystä sekin, että työttömyysprosentti meillä on 16. Tämä on tosin vuoden takainen tilasto, että nyt se varmaan voi olla vähän suurempikin. Tuloveroprosentti on reilu 20 ja verotettava tulo joensuulaisilla oli noin 14 000 euroa vuodessa, kun se noin keskimäärin kaupunkimaisissa kunnissa on reilu 4000, tai noin 4000 euroa suurempi. No, se alueneuvola, mistä tulen, niin tällaisista henkilöresursseista puhutaan. Meillä on terveydenhoito- ja äitiysneuvolassa reilu 11 terveydenhoitajaresurssia ja se asiakasmäärä on noin 66 synnyttäjää vuodessa. Vaihtelu tosiaan eri alueilla aika reilu. Lastenneuvolan resurssi on reilu 13 terveydenhoitajaa ja se asiakasmäärä, jos se jaetaan tasaan, niin se on 368. Tosin siinäkin on melkein 500, niin alle 100 se hajonta. Meillä on yhden sektorin neuvoloita, joissa hoidetaan vain pelkkää äitiysneuvolaa tai lastenneuvolaa, perhesuunnittelun neuvolaa tai sitten on semmoisia monialaisia melkein väestövastuuneuvoloita, joissa on alueen äitiys, lasten perhesuunnittelu, naisten joukkotarkastukset, matkailijarokotukset ynnä muuta erilaisilla kombinaatioilla. Ja kaiken kaikkiaan meillä on 30 terveydenhoitajaa. Osa tekee osa-aikaista ja osa sitten ihan täysipäiväistä työtä. Tämä on se lähtökohta, mistä tulen kertomaan tätä aihetta. Edellinen esitys oli erinomainen alustus tälle. Eli meillä on myös ollut tähän asti sellainen tilanne, että lapsiperheille tämä suunnattu kotipalvelu on ollut hyvin niukkaa. Tehostettu perhetyö on sitten kohdistunut näihin paljon tarpeellisiin perheisiin, suuren huolen perheisiin. Eli se on juuri ollut se, että lastensuojeluilmoitus on ollut se lähtökohta sille perhetyölle. Tietysti neuvolasta on ohjattu perheitä näihin pienen huolen tuen tarpeisiin vastaamaan esimerkiksi järjestöjen erilaisiin palveluihin. Kaiken kaikkiaan tilanne oli se, että meillä 20% asiakkaista käytti 80% näistä raskaan tuen resursseista, erikoissairaanhoidosta. Se voi olla joku huostaanotto tai joku muu tällainen raskas tilanne. Mutta se täytyy muistaa, että suuri osa meidän lapsiperheistä kuitenkin voi hyvin. Heillä ei ole tarvetta tämmöisiin raskaan tuen palveluihin. Mutta heillä on niitä palvelun tarpeita kuitenkin. Ja
Nämä asiat tulikin tuossa edellisessä esityksessä ansiokkaasti esille. Eli nyt niin kuin oli puhetta, että kunnalla on velvollisuus entistä enemmän informoida näistä palveluista, jotka on tarkoitettu kaikille perheille. Ja tämä lapsiperheiden kotipalvelu, niin nämä on nyt meillä ainakin nettisivulle saatu hyvin esille. Eli niitä kotipalvelun syitä, ne on hyvin arkisia ja tavallisia syitä. Monta kertaa hyvin ohimeneviä, mutta semmoisia tilanteita, joissa se kotiapu on erinomaisen tärkeä. Varhaisen tuen perhetyö on myös oikeastaan semmoista uutta palvelua, jota ollaan tämän vuoden aikana saatu. Lastensuojelusta on ja sieltä raskaammasta tuesta on siirretty sosiaalityöntekijöitä, perhetyöntekijöitä lähemmäs tätä meidän sektoria neuvolatyötä. Niin, että tätä sosiaaliohjausta, sitä apua ja neuvoa, mitä nämä perheet mahdollisesti ovat saamassa ja oikeutettuja saamaan, niin tämä ohjaus on tullut matalammalle kynnykselle ja siitä informoidaan taas entistä paremmin. Perhetyöntekijöitä on hajasijoitettu eri alueille. Meillä on erilaisia alueita. Keskusta-alueella on enempi perheitä, mutta sitten näitä tarvitsevia perheitä on myös siellä laita-alueella, jotka myöskin saavat sen oman osansa siitä perhetyöntekijänkin resurssista. Perhetyö on asiakkaalle maksutonta neuvontaa ja tämän lapsiperheen arjen tukevaa ja vuorovaikutusta parantavaa palvelua. Sosiaaliohjaus, joka on myös tätä ohjausta ja neuvontaa lapsiperheille, kaikille perheille, niin että he osaavat sitten hakea ja hakeutua niihin palveluihin, jotka he tarvitsevat. Ja tähänkin on hyvät ja no, ainakin paljon paremmat kuin aikaisemmin nämä mahdollisuudet luotu. Eli tämmöinen palveluohjaus ja hakemusten vastaanotto on tietyllä tavalla keskitetty ja tuen tarvetta arvioidaan silloin, kun se tuen tarve tuodaan esille. Ja siinähän tietysti lapsen ja vanhempien se mielipide otetaan selville ja sen mukaisesti sitten aletaan kartoittaa sitä tarvetta ja tehdä nämä palvelusuunnitelmat ja sitä polkua ruveta rakentamaan yhteistyössä perheen kanssa. Perheneuvonta, kasvatus- ja perheneuvolatoiminta kuului myös tähän lakiin. Meillä on nyt tapahtunut sellainen uudistus, että tämmöinen keskitetty Kasperin toiminta on vähän hajasijoitettu alueelle. Eli se on tämmöisissä huoliasioissa ehkä perheille matalammalla kynnyksellä haettava kuin jossain yhdessä ainoassa paikassa kunnan alueella. Tässäkin on niitä syitä, jossa sitä perheneuvontaa tarvitaan niin, että suuremmilta kriiseiltä mahdollisesti vältyttäisiin. Psykologi, sosiaalityöntekijä ja lääkäriä on perinteisesti kasvatus- ja perheneuvolan perustyöntekijöitä. No sitten varsinainen asia, miksi minua tänne on pyydetty, eli mitä terveydenhoitajat ajattelevat tästä uudesta sosiaalihuoltolaista. Tietysti sitä opetellaan koko ajan, mitä se tarkoittaa yhteistyössä. Sosiaalipuolen kanssa ollaan pidetty palavereita ja koulutuksia
Ja näitä kommentteja olen sitten eri tilanteissa kollegoilta kysellyt pitkin kesää ja syksyä. Ja tämmöisiä kommentteja sieltä oikeaa työtä tekeviltä terveydenhoitajilta on tullut. Eli positiivista palautetta, hyvä lakiuudistus. Se, että nimenomaan kaikilla perheillä olisi mahdollisuus tähän välttämättömään kotipalveluun. Ja tämä on ihan oikeasti sitä oikeaa ennaltaehkäisyä. Eikä tarvitse odottaa, että huoli kärjistyy ja sitten ollaan ihmeissään lähettämässä jonnekin raskaampiin palveluihin, esimerkiksi perhettä tai lasta. Ja se katsotaan hyvin tärkeäksi, että tiedetään, että kuka se on se työntekijä siellä sosiaalipuolella, jolle soitetaan, sosiaalityön työntekijöiden työrajat ja yhteystiedot on hyvin meillä nyt tiedossa. Ja toisaalta sitten neuvolan tiedot on myös levitetty hyvin tarkasti sinne sosiaalipuolelle. Sieltäkin tiedetään, että kuka on alueen terveydenhoitaja, kenelle voi ottaa yhteyttä. Eli tämmöisiä salaisia puhelinnumeroita enää ei pitäisi olla ainakaan paljon, vai mitä olette kollegat mieltä. Ja lastensuojeluilmoitusta ei tarvitse tehdä kotipalvelun tarpeen vuoksi, mikä on aikaisemmin ollut tarpeellista. Anteeksi. Eli on helpompi tarjota sitä apua perheille. Tämä tarjottu apu ei leimaa ketään ja se katsotaan semmoiseksi normaaliksi. Tämä on perusperheiden peruspalvelua. Ei tarvitse olla mitään suurta huolta tai kriisiä siinä perheessä. No, tämä on nimenomaan matalan kynnyksen palvelua. Ja monta kertaa tuli esille, että tällä tavalla voidaan estää ongelman kriisiytyminen. Ei odotella pitkän aikaa. Tämä on varhaisen vuorovaikutuksen tukemista. Maksullisuusasia tässä kotipalvelussa, niin tämä oli se, mikä herätti kysymyksiä. Arviointikäynnit 1-3 käyntiä tai tarvittaessa ehkä joskus vähän useampikin, niin nämä voi olla maksuttomia ennen kuin tehdään se pitempiaikaisen palvelun päätös ja sitä kautta määritellään ne maksut. Tämä lastensuojeluilmoitus kautta lastensuojelulain mukainen ilmoitus, eli se palvelutarpeen kartoitus ja arvio ja varhaisen tuen perhetyö, niin nämä katsottiin erittäin hyväksi toimintamalliksi. Ei tarvitse tosiaan tehdä sitä lastensuojeluilmoitusta, vaan sen saman palvelun saa nyt tällä lastensuojelulain mukaisella ilmoituksella, jolla kartoitetaan se palvelutarve ja asiakkaille on mahdollista saada se tarvitsemansa palvelu. Ja tosiaan vain niissä tietyissä tilanteissa tehdään se lastensuojeluilmoitus, kun siihen on tarvetta. No, perheiden auttaminen on moniammatillista, monialaista ja se katsottiin hyväksi, että tämmöinen monialainen ja yhteinen hyvinvointisuunnitelma on hyvin tärkeä. Ei tarvitse laitella mitään lähetteitä tai laitella jonoihin. Nyt painoin jotakin, mutta ei varmaan haittaa. Ja näitä uusia yhteistyömuotoja tehdään ja kehitellään. Hyvinvointiasema rakennetaan meillä yhdelle alueelle. Hyvinvointineuvola, jossa on sitä monialaista työntekijää, lääkäriä ja terveydenhoitajan lisäksi. Ja perhetyöntekijän kotikäyntikin ollaan saatu alkamaan täällä meidän alueella tietyillä neuvolapiireissä. Työntekijäresurssien riittävyys on sellainen, mikä on kysymysmerkkiä ja herättää vähän kysymyksiä. Ja se, että tämä työn tasaaminen, eli meillä on sosiaali- ja terveydenhuollon puolella yhteiset asiakkaat ja yhteiset työt, niin että yhdessä tehden
saadaan enempi aikaiseksi sitä hyvinvointia sinne perheille, eikä voida niin kuin omia asiakkaita sosiaalipuolelle tai terveydenhuollon puolelle, vaan se on meillä yhteinen tavoite, perheiden hyvinvoinnin lisääminen. Tässäpä näitä ajatuksia ja kiitoksia kollegoille ajatuksista. Kaksi meitä on, tai heitä on täällä mukana. Kiitos, Marjatta. Ja nyt meillä on taas muutama minuutti aikaa tähän jätetty kysymyksille, kommenteille. Tässä tuli hyvin esille, että myös teillä Joensuussa niin laki on hyväksi todettu ja on aiheuttanut jo uudistusta ja olette tehneet muutoksia ja olette tekemässä sitten vielä eteenpäinkin näitä. Herättikö näissä kysymyksiä ensin tästä edestä ja sitten keskeltä? Tuovi Hakulinen THL:stä. Yhteistyöpalavereista sosiaalihuollon kanssa tarkemmin voisitko kertoa? Teillä varmaan on sovittuja käytänteitä. Kyllä. Eri alueille on sovittu tämmöisiä yhteisiä moniammatillisia palavereita. Toki niitä on ollut tähänkin asti, mutta nyt se jotenkin on niin kuin terästäytynyt se. Ja ne on joka alueella ne palaverit, niin että opitaan tuntemaan ihan ne oman alueen työntekijät ja helpompi sitten ottaa yhteyttä. Et se palaverikäytäntö on kyllä terävöitynyt kyllä. Hyvä. Sitten on sieltä keskipaikkeilta. Oi hyvä. Päivi Sampo, terveydenhoitaja Jyväskylästä. Voisitko sä avata vähän, että mitä tarkoittaa toi hyvinvointineuvola? No, hyvinvointineuvola, siinä se ajatus, mitä ollaan niin kuin mietitty, mitä se pitäisi sisällään, niin se tarkoittaa sitä, että siinä ollaan monialaisesti sen perheen kanssa. Meillä ei tähän asti ei ole ollut näitä perhetyöntekijöitä niin kuin siinä arjen työssä mukana, mutta nyt sitten näiden neuvolasuositusten mukaisesti niin ollaan tietyillä alueilla sitten saatu tämmöistä ennaltaehkäiseviä kotikäyntejä myös niin, että siellä on mukana perhetyöntekijä. Että sillä tavalla niin kuin moniammatillisesti yritettäisiin tukea monella tavalla jo niitä raskaana olevia perheitä. Ja toki tiedän, että monessa muussa kunnassa on nämä asiat hyvin paljon pidemmällä. Ja teillä on se perhetyöntekijän työpanos siellä neuvolassa ollut koko ajan tai pitemmän aikaa jo käytössä. Meillä on se toimintamalli nyt sitten alkamassa. Hyvä. Sitten oli vielä otetaan yksi kysymys sieltä takaa. Leila Lehtomäki Suomen terveydenhoitajaliitosta. Esityksessä tuli esille huoli siitä, että miten terveydenhoitajan resurssit mahdollistavat niin kuin hyvän työn siellä, ja siitä kannetaan terveydenhoitajaliitossakin kovin suurta huolta. Koska terveydenhoitajahan voi itse tehdä hyvin paljon ennen kuin että se tilanne kriisiytyy, jos on aikaa siihen. Ja näin ei joka paikassa Suomessa valitettavasti ole. Ja olisin oikeastaan mennyt vähän tuohon edelliseen esitykseen, jossa Juurikkala toi esille tämän terveydenhuoltolain 69 pykälän, jossa todetaan, että jos lastensuojelun tarve johtuu riittämättömistä resursseista, niin voidaanko kunnissa vedota, jos terveydenhoitajan resurssit ovat riittämättömät, niin että saataisiin niitä sitten parannettua siihen lakiin vedoten. Tämä on hyvä näkökanta. Kyllähän nämä on hyviä perusteluita silloin, kun haetaan lisää työntekijäresursseja. Et kaiken kaikkiaan ollaan neuvola-asetuksen
voimaantulon jälkeen saatu, niin kuin varmaan monessa muussakin kunnassa, niin saatu terveydenhoitajaresursseja lisää. Että sillä tavalla se, tietysti koko ajan tulee uusia tehtäviä, niin sitä työtä riittää, mutta se, että myös saadaan sinne niitä perhetyöntekijöitä ja sitä moniammatillisuutta siihen työryhmään, niin se on hyvä asia ja tämä on hyvä pointti hakea niitä lisäresursseja. Hyvä. Haluatko Virva jotenkin kommentoida tähän resurssiasiaan? Siinä on sulla vieressä tuo mikrofoni. Joo, kyllä mä näen, että nämä pykälät on semmoisia, mihin ilman muuta kannattaa nojata, koska sitähän se tarkoittaa, että peruspalveluiden pitää puolin ja toisin pystyä vastaamaan siihen, mitä lainsäädännössä sanotaan. Että kyllä näitä kannattaa käyttää ja ainakin hakea niitä, missä on isoimmat kipukohdat ja mitä lainsäädäntö sanoo, että kyllä me nämä oikeudet lapsille ja perheillä saa näitä tarvitsemia palveluita, oli ne sitten sosiaalihuoltoa tai terveyttä, niin kyllä ne on vahvat ja tavallaan siihen tämä koko iso uudistus, mihin me ollaan valtakunnallisen sosiaali- ja terveysministeriön suunnasta menemässä, niin kyllä nämä on se painavia asioita ja kyllä ne täytyy tuoda sinne kunnan päättäjien tietoisuuteen, että tämä on se ison kuvan mukaista asioita, ne on tärkeitä asioita, että niihin kannattaa vedota. Joo, juuri näin. Ihan lyhyt kommentti vielä siihen eteen ja sitten mennään eteenpäin. Joo, eli Härmän Susanne, olen tuolta Joensuun kaupungista lastenneuvolan terveydenhoitaja ja täällä tulevalla hyvinvointineuvolassa sitten terveydenhoitajana. Pikkusen Marjatan tuohon esitykseen, täydennän vielä just sitä hyvinvointineuvolan systeemiä. Eli meillä siis perhetyö, varhaisen tuen perhetyö on konkreettisesti meidän neuvolassa niin kuin läsnä. Eli he ovat samassa neuvolassa, tekevät töitä meidän kanssa. Ja sitten meillä on myös Kasperin psykologi ja sosiaalityöntekijä osaan viikosta samassa paikassa. Eli ne palvelut tuovat myös lähelle sitten meidän niin kuin lapsiperheitä. Eli ne on oikeasti hyvin saatavilla ja ne on tuttuja perheille. Ja varmasti meidän yhteistyö lähtee tosi hyvin sitten myös eteenpäin. Ja saadaan sitten myös sitten sellaista ammatillista konsultaatioapua sitten meille terveydenhoitajille. Kiitos. Kiitos tästä täydennyksestä ja kiitos Marjatta. Nyt mennään eteenpäin.